oo varma, niin heiluta hiuksia. Oh yeah! Nice.
It's not over until it's over. It ain't over until it's over. Okay. Vittu ei riittänyt. No. I don't even know. You don't have a problem. Now's your chance to shine, baby. Yeah.
train actually gets cold. Like, Mä huomasin kans samaa ja vähän kautta maran pois.
ammukkoja tähän apuun? Meikä pähän ammukkoja. No kyllä mä tein jotain maraavasta vähän sieltä tulee niin pikku. Uuteen ja ryppään tai se ei pari. Ei vaan riitä pikku. Ja se on ihan hirveen mindsetin drive. Ei niin yhtään mitään tilanne. Nice. Ei. Tuota jos tekit kaksi kertaa vetystä, niin kyllä niin kohtaa. Varmaan Mitä? Oliko se? Can't do shit. Yep, can't do shit.